Morjesta vaan kaikille, se on Sörlinna taas täällä UFC 2 parissa. Pelataan Britipoilla eli tyrmäyksen kautta voittoon ja tervetuloa seuraamaan, kuinka yritetään Britipoille saada mestaruutta. 6 ottelua pelattiin edellisessä osassa, 1 ottelu hävittiin ja nyt ollaan sitten 2 voiton voittoputkessa kohti mestaruutta. Tämä sarja tosiaan keskittyy lightweight-painoluokkaan ja Britipoi on pystyottelija enimmäkseen, mutta se ei tarkoita sitä, etteikö luovutuksella voitaisiin voittaa tai muuta. Et hän on vaan vahvimmillaan tuolla pystyssä. Luovutuksen kautta voittosarja sitten taas on middleweight-painoluokassa. Ja siellä hänen, en muista nyt mikä hänen nimi on, hänen erikoisuus on kuitenkin matossa oleminen. Mutta se ei tarkoita, etteikö sitten pystyssä voitaisiin tyrmätä. Se on vaan hänellä vähän huono, kun hän ottaa usein pahasti turpansa siellä pystyssä. Mut halusin nyt selventää tämän. Toivottavasti nyt kaikki on ymmärtänyt ja silti tykkää näitä katsella. Mennään suoraan ensimmäiseen otteluun. Ensimmäisessä ottelussa Britipoi saa vastaansa Jeffrey Skovicin. Taitaa olla Hollannista tämä mies. Ja hän on vuoden nuorempi, mutta muuten kaikki on aika samaa. Kaikki mitat ynnä muut. Ja Britipoi toivottaa Hollannin miehen tervetulleeksi. Hollannin mies kuitenkin antaa X-kikkiä siitä. Britipoi ei oikein näistä välitä näistä mulkuista, jotka eivät osaa edes toivottaa onnea matsiin. Britipoi antaa sinne hyviä jabeja vähän pehmittääkseen Zgovicia. Zgovic vastaa kuitenkin jalkapotkuilla. Britipoi hänellä erittäin tarkka reenikausi takana. Ruokavalio ollaan unohdettu täysin, että maha ollaan saatu pidettyä kuitenkin kunnossa. Mies on treenannut hyvin jalkoja ja kuten näkyy, jalka kolahtaa suoraan sinne pään seutuville ja sitten mennään maahan, mutta Zgovic nousee tästä helposti. X-kikki kolahtaa sieltä Britipoihin, Britipoi nappaa klintsiin. Saako tästä tai klintsin vietyä? Hän yrittää, saa kyllä vietyä. Okei, sitä pommia päähän, mutta Zgovic blokkaa tämän hyvin ja yrittää vielä ottelu maahan, mutta Britipoi sanoo, että ei tällä kertaa. Tällä kertaa se kuitenkin viedään sitten. Britipoi vähän unohtaa suojauksen, mutta hän on erittäin hyvä näissä maapuolustuksissakin. Ja päättää, että nyt on Kimuran paikka. Hän hakee sitä luovutusta. Ja kyllä se näyttää aika helposti tulevan. Zgovic luovuttaa totaalisesti. En tiedä mitä mies oikein ajattelee. Ja Britipoi, ottaako tästä ensimmäisen luovutusvoiton? Kimura on erittäin tiukasti. Ja sieltä se olkapää meinaa venähtää, mutta Zgovic vetää ragekuitit, ensin luovuttaa kuitenkin otteluun. I'm pretty, vastaan freestyle Wang. Edelleen aika samoissa mitoissa mennään. Freestyle on kuitenkin 4 vuotta vanhempi. Bruce Buffer sanoo, että it is time, ja Britipoi vastaan freestyle Wang voi alkaa. Britipoi antaa käden sinne eteen, että tähän nyrkkiä, ja sen jälkeen sitten voin antaa sitä sinulle päähän. Wang aika rauhallisesti aloittaa, minkä jälkeen hän heti alkaa latoa pommeja Britipoille. Britipoi kuitenkin vastaa hyvällä potkulla sinne keskivartaloon. Ja vähän huidetaan ilmaakin sieltä, pölyjä Wangin naama seutuvilta pyyhitään pois. Ja aika paljon Wangi nyt siellä lähtee karkuun. Britipoi polvella osuu sinne, jabit perään ja hyvä alakoukku. Britipoi on erittäin vahvassa vireessä, kuten näkyy, alakoukut osuu hyvin sinne ja Wang tipahtaa maahan, jonka jälkeen Britipoi sinne änkeää perään, mutta tilanne on jo ohitse. Britipoi ei kuitenkaan lähde siellä maassa sen enempää tappelemaan, koska huomaa selvästi, että Wang on maassaottelija. Kuten näkyy, hän ei edes yritä nousta sieltä. No vihdoin hän nouseekin ja Britipoi sitten vastaa, että tervetuloa tänne minun valtakuntaani. Jälleen yritetään viedä mattoon, mutta Britipoi on kuitenkin vähän toista mieltä. 4. erä alkaa. Ottelu on ollut aika tylsää, eikä mitään erikoista ole tapahtunut. Mutta Britipoin hurja uppercutti kolahtaa sinne Wangin naamariin. Ja nyt on Wang kyllä sellaisessa pulassa. Britipoi painaa erittäin kovaa päälle, mutta Wang vain karkaa. Ja jälleen uusi health eventti. Ja jälleen
Britipoja antaa paukkua, polvi kolahtaa sinne, onko tämä ottelu tässä, ja se on tässä. Tästä ottelusta ei jäänyt mitään jälkikäteen kyllä Wangille, erittäin onnetonta peliä häneltä, jotenkin tylsää, ja Britipoi pistää tanssit jälleen tähän ottelun päätteeksi. Britipoi vastaan Jay Cunliffe Englannista, ja saadaan tämä voittoputki toivottavasti jatkumaan englantilaisen päänahan kustannuksella. Britipoilla on nyt mestaruus. Hänellä on mustat kultaiset shortsit. Ja ei kyllä aloita tätä mestarin elkeen. Aika paljon sinne potkuja tulee kropan seutuville. Tai Tamias hakee aika paljon kroppaa. Kuten Britipoikin. Se on Britipoin tyyli. Erittäin hyvä tyyli. Aloittaa aina vähän kroppapommeilla, viedään se stamina sinne aivan loppuun ja sitten voidaan ampua sinne päähän muutamat koukut aina, kuten tästäkin näette. Ja ottelu ei ole ehtinyt alkaakaan vielä, mutta ei se kyllä vielä lopukaan, koska Britipoin kunto oli aivan lopussa. Cunliffe, hyvä potku päähän. Britipoi ei tästä masennu. Hän antaa uudestaan jabien paukkua. Kohta on se aika, kohta on se aika. Se on kun hän menee, vastustaja menee tuonne liian lähelle aitaa. Niin silloin se ottelu on helppo hoitaa. Ensin blokataan siitä lyönti, annetaan sinne oma pommi, pistetään potkua päähän. Englannin mies on vähän pulassa siellä Clinchin kanssa. Nyt hän vastaa itse pienellä hentoisella lyönnillä. Nyt se on aika. Nyt se on aika. Britipoi tietää sen, että nyt voidaan antaa pommien laulaa. Hyvät jabit sinne ja ottelu sitten menee jälleen Clinchiin, joka on kuitenkin helppo blokata, koska Cunliffelle ei ole mitään staminaa siellä. Hän todennäköisesti yrittää viedä sen mattoon, ja niinhän se yritetään kahteen otteeseen, mutta Britipoi blokkaa nämä molemmat. Sitten ollaan vaarallisessa paikassa tälle Cunliffelle, mutta Cunliffe selvästi osaa hommansa ja karkaa kuitenkin backsideista näppärästi. Britipoi hyvin kolauttaa kyynärpäätä sinne pään seutuville. Britipoi tietää, että tämä on helposti hoidettavissa tällä kompolla. Ja sinne se kolahtaa. Elbow tipauttaa kyllä englannin miehen nätisti, jonka jälkeen mennään top mounttiin. Blokataan tämä transsi takaisin sinne top mounttiin. Sitten noustaan ylös ja annetaan vähän, no ei annetakaan. Nopeasti englannin mies kuitenkin selvittää itsensä tästä tilanteesta. Britipoi kuitenkin huomaa, että Cunliffella on kunto aivan lopussa, jonka jälkeen sinne voidaan antaa iskujen paukkua erittäin kovaa. Ja voiko tämä olla tässä? Tämä ottelu on tässä! Seuraava ottelu on isä ja Woodlandia vastaan. Hänellä on erittäin pelottavat kasvomaalaukset. Tarkoituksena on vähän pelotella Britipoita ja muita vastustajia näillä maalauksilla. Se on toinen juttu, pystyykö se Britipoita mitenkään pelästyttämään. Miehen kroppa on musta kuin hiili. Ja kunnioitusta hänellä ei löydy. Vaikka hieno tukka hänellä onkin, niin olisi silti voinut vähän läpyjä antaa. Hän aloittaa kroppalyöneillä kovaa. Britipoi kuitenkin helposti blokkaa nämä. Ai ai ai, nyt on Britipoi pulassa. Hänen suojauksensa laskee erittäin kriittiseen aikaan, jonka jälkeen hän vastaa hyvällä polvipotkulla. Vastaako uudestaan? Woodland kuitenkin blokkaa nämä nätisti. Ja nyt tämä on hirveätä taistoa. Molemmat lyhe ja huitoo sinne ilmaan vaan. Jonka jälkeen Woodland ottaa Britipoin jalasta hyvin, mutta vastaa kovalla pommilla. Jälleen on Britipoi pulassa, mutta polvi osuu aina odottamattoman aikaan. Ja Woodlandi on aivan kujalla, että miten tämä mies voi edelleen seistä täällä pystyssä, vaikka pommit satelee sinne pään seutuville koko ajan, mutta hieno väistö Britipoilta, hyvät jabit sinne kroppaan jälleen. Britipoi näyttää kyllä, että vaikka sinä luulet voittavasi, niin kyllä minä voin antaa paukkua täältä, mutta sitten jälleen Britipoi ottaa osumaan sinne pahasti ja Britipoi saattaa olla kohta putoamassa. Nyt täytyy olla tarkkana näiden lyöntien kanssa.
Woodlandin lyönnit ovat vaarallisia, mutta niin on myös Pretty Boyn potkutkin. Ja Pretty Boy, hän päättää, että minä vastaan minun tavallaan. Ja hän vastaa, että mene sinne maahan ja ottelu voidaan päättää tähän. Ja naamari Pelle Woodland on maassa. Hän on tajuton ja Pretty Boy ottaa voiton jälleen. Brasilia lähettää hakemaan Pretty Boyn päänahkaa. He lähettävät heidän parhaan miehen Rysimar Palhares. Pretty Boyn toiseksi viimeinen ottelu, kunnes hän on ilmoittanut jäävänsä pienelle tauolle. Toivotaan, että hän pystyy siitä kunnialla selviämään. Palhares, brasiliamies, yrittää heti viedä mattoon, mutta Pretty Boy antaa hyvin pommien paukkua. Palhares on selvästi mattotaistelija. Sen huomaa kyllä näistä miehistä selvästi, jotka lähtee heti ottelun alussa sitä hakemaan. Ja Pretty Boy selvittää itsensä helposti sieltä muutamalla transsiblokeilla ulos. Anteeksi, ylös. Näyttää sinne, että joo, anna tulla vaan. Hän on ylimielinen. Ja sieltä potku kolahtaa Palharesia. Hän, joka sitä vähiten odotti. Palhares lähtee hakemaan heel hookia. Se on vaarallinen. Pystyykö Pretty Boy mitenkään selvittämään itseänsä tästä tilasta? Ei näytä hyvältä. Ei näytä todellakaan hyvältä. Ja Pretty Boy, se taitaa kyllä päättyä tämä ottelu tähän. Kyllä vain. Minkäs teet, mies on selvästi maton spesialisti. Pretty Boy menettää jalkansa sinne Palharesille. Ja Brasilian mies taituroi itselleen tästä luovutusvoiton hyvin helposti. Pretty Boyn viimeinen ottelu. Toivottavasti se päättyy paremmin kuin äskeinen edellinen ottelu. Pretty Boy ei ehtinyt edes kunnolla ottelua aloittaa, kun mattospesialisti Brasiliasta vei häneltä. Otti jalasta kiinni ja nappasi helpon heel hookin ja ottelu oli sillä selvä. Vastaan asettu nyt Kaliskan. Pretty Boy, hän on erittäin kyllä pettynyt edelliseen otteluun. Toivottavasti tämä viimeinen edes pystyy hänen itseluottamukseen jotenkin kantamaan tuleviin koitoksiin. Hyvällä aloituksella lähtee kuitenkin Pretty Boy. Päättää, että nyt annetaan vain pommien paukkua. Ei siinä sen kummempaa. Ja polvi tiputtaa Kaliskan, niin sinne jo saman tien. Sinne isketään kova päälle. Noustaan top mounttiin. Blokataan transsi. Annetaan kovien pommien sinne sadella, mutta kunto on sen verran lopussa, ettei matsia saada täältä loppuun asti vietyä. Pretty Boy ottaa aika pahasti osumaan, mutta ducking hooki kolahtaa suoraan sinne Kaliskanin naamaan. Sitten jabit sinne perään. Pystyykö potku tipauttamaan tämän? Se pystyy kyllä helposti siihen. Ja ottelu päättyy, kun kelloon jää aikaa 3:11. Pretty Boy kiittää siinä kaikkia katsojia ja toivoo näkevänsä heidät tulevassa koitoksissaan. Nyt tulee hieman breikkiä, kovaa treeniä tarvitaan, sillä 2 tappiota on Pretty Boylle aivan liikaa, kun otteluita on pelattu vasta 12. Mun nimi oli Sörlinna ja kiitos kaikille katsojille. Palaillaan seuraavan videon merkes. Morjes!